aiheena siis oli tunteet ja vaikeat tilanteet sovittelussa. Ja tämä workshop työsti sitä sillä lailla, että me otettiin kierros faktana dialogisin menetelmin. Kovempaa. Selvä. Faktana dialogisin menetelmin ensimmäisen kierroksen ja sitten toinen kierros sillä lailla, että siinä sai olla omat attityyder. Asenteet. Joo, ei asenteetkaan välttämättä, vaan siis mielipiteet. Aha. Omat mielipiteet mukana. Tämä tulee kaksikielisesti näköjään kuitenkin, vaikka mä meinasin, että mä kerron suomeksi. Ja tultiin siihen tulokseen, että vaikka tiede pystyy mukavasti erottamaan tunteet ja asiat toisistaan, niin ei ole mikään tarkoitus, että me fasilitoijat, sovittelijat yhtä vähän kuin osallistujatkaan sitä tekevät. Että varsinkin täällä aivokorteksin puolella ne kummatkin sekä ymmärrys että tunteet on niin lähellä toisiaan, että niitähän ei voi sekoittaa. Mutta tässä käsittelyssä, kun me käsitellään näitä vaikeita tilanteita, sen painotus pitäisi olla siellä tunteissa hyvin paljon. Että jos me koitetaan rationaalisesti selvittää näitä vaikeita tilanteita, niin me päädytään kyllä metsään. Ja se johtuu siitä, että me ei kohdata silloin. Me ei olla läsnä eikä kohdata. Ihminen tuntee kohtaamisen ja läsnäolon vasta tunnetasolla. Ja jos tunteet ei kohtaa, niin sitten ei kyllä se rationaalinenkaan asia tule menemään läpi. Yksi asia, mikä teitä työssänne voisi tässä asiassa helpottaa, on se, että te voisitte kertoa niille osapuolille jo heti aluksi, että meillä on kahdenlaisia tavallaan ongelmia. Ongelman määritelmähän on se, että sille löytyy ratkaisu. Että ongelma, ratkaisu. Ja tämä on niin kuin rationaalisesta elämästä. Mutta kun elämä on haasteita ja ratkaisuja, ja haasteen määritelmä taas on sellainen, että siihen ei löydy ratkaisua. Siihen ei löydy yhtä ratkaisua, ne on puoliset asiat, jotka keskenään ovat toisistaan riippuvaisia, ja sä elät siinä välillä. Näinhän tämä usein on. Toisella osapuolella tai yhdellä osapuolella niistä monista on motivaatio tehdä tuota asiaa ja toisella sitten motivaatio tehdä tätä. Niin eihän siihen löydy mitään yhtä yhtenäistä ratkaisua. Eli päinvastoin, kun me aamupäivällä jo kuultiin, että meillä olisi ratkaisu niihin asioihin, että me etsittäisiin ongelmia, niin se ei ihan pidä paikkaansa. Että meillä on vähintään yhtä paljon haasteita kuin meillä on ongelmia. Ja ne haasteet on niitä vaikeimpia käsitellä. Et tuloksena saattaa olla kummassakin, että me voidaan saada sopimus aikaiseksi. Toisessa se on ratkaisusopimus ja toisessa se on sopimus, jossa eletään tietyllä tavalla sen meidän haasteen kanssa. Ja nyt kun ne ihmiset tulee sinne sovitteluun, että kerrotti niille nämä, niin he tietävät, että ok, meidän ei tarviikaan mennä kohti mitään tiettyä ratkaisua. Mun ei tarvitse olla mikään Einstein tai mikään muu, joka keksi jonkun ratkaisu johonkin asiaan. Vaan se voi olla ihan yksinkertainen sopimus siitä, että miten me eletään tämän meidän asian kanssa. Ja sen mä oon huomannut, että helpottaa jo aika moni. Loput mä luulen, että me jätetään sitten fläppitaululla tonne käytävälle. Varsågod!